Mä oon Abdul Hussein, vapaaottelija ja 23-vuotias ammattilaisurheilija Espoosta, ja sä katsot Dyke Showta. No niin, tervetuloa kaikille jälleen Dyke Show'n uuteen jaksoon. Tänään meillä on vieraana Espoon Kehähaiden vapaaottelija ja nykyisin Brave Combat Federationin organisaatiossa otteleva Abdul Hussein. Tervetuloa. Terve, terve kaikille. Mitä kuuluu? Pelkkää hyvää. Tultiin just sieltä Bahrainista noin reilu viikko sitten ja ollaan nyt vaatettu easy. Joo. Sitä olikin kysymässä, että sulla oli hiljattain ottelu Bahrainissa ja oot nyt tullut takaisin, niin onko tässä jo mietitty sitä seuraavaa ottelua mahdollisesti ja onko semmoinen ajankohta jo tiedossa ja onks, jos on, niin onko se valmistautumiset jo alkanut? Mä oon aina reinisvälillä huolimatta siitä, että onko ottelu tulossa vai ei, mutta nyt ei ole mitään varmaa ajankohtaa tullut ainakaan Breivin puolelta. Mutta itä haluaisi kovasti niin kuin takaisin sinne häkkiäkkiä. Olet siis vapaaottelija. Kerrotko vähän katsojille, ne ketkä ei tiedä, että mitä on vapaaottelu? No yksinkertaisuudessaan vapaaottelu on tavallaan kaikkien kamppailumuotojen yhdistelmä. Eli tavallaan siinä ei ole mitään tiettyä tyyliä, vaan siinä yhdistellään nyrkkeilyä, potkunyrkkeilyä, painia, brassijuitsua. Tavallaan, että niin kuin se nimi onkin, että vapaaottelemista, niin erona esim. Nyrkkeily on ne pikkuhanskat ja totta kai kaikki painitekniikat on sallittu ja muut. Ja eipä mitään sen ihmeempää. Sitten pitää vaan sekoitella niitä kaikkia eri lajeja, mitä osaakaan, niin koittaa niillä pärjää. Sitten jos mennään ihan snadisti tuonne niin kuin alkuun, niin mistä sulla lähti innostus kamppailulajia kohtaan yleisesti? No yleisesti kamppailulajia kohtaan kiinnostus lähti isoveljen kautta, että hän itse kokeili nyrkkeilyä ja sitten vähän potkunyrkkeilyä ja vapaaottelua myöhemmin. Ja aina kun se tuli kotiin, sit se vähän näytti meille pari tekniikkaa, mitä itse oppi kurssilla. Ja sitten me ruvettiin seuraa vapaaottelua, olikohan se SubTVltä vai Jimiltäköhän se tuli. Tuli sellainen kuin Ultimate Fighter ja sitten mä en tiennyt koko lajista vielä silloin. Mä olin silleen, että mikä ihmettä on. Että ne on ollut pikkuhanskat, sitten ne painii ja potkii ja kaikkea. Heti kun me katsottiin sitä, niin me oltiin silleen, että okei, pakko päästä kokeilemaan tuota lajia. Ja sitten isoveli meni edellä siihen GH-haitteen alkeaskurssille ja sitten sit se otti taukoa ja me mentiin pari vuoden päästä yhdessä sitten uudestaan sinne. Ja siitä se sitten lähti, mutta oliko tässä ennen kuin lähit kamppailulajeihin tai silloin alussa samaan aikaan, niin oliko sulla muita urheilulajeja, mitä harrastit silloin? No paljon me pelattiin tuossa kaveriporukalla fudista. En mä ihan seurassa harrastanut, mutta paljon pelattiin kaikki fudista ja korista kaveriporukalla. Ja sitten totta kai vähän tuli kaveritten kanssa nyrkkeilty ehkä ja painittu jossain, mutta ei mitenkään ainakaan osaavasti. Sanoit tuossa, että monia lajeja kuitenkin harrastat, vaikka et välttämättä seuratasolla, niin tuliko jossain vaiheessa ja missä vaiheessa se tuli, että hetkinen, tämä on semmoinen tämä kamppailulaji, että mä haluan tässä näin tehdä mahdollisesti pitkän urheiluuran ja katsoa ihan niin kuin loppuun saakka, että mihin mä pääsen? No tavallaan heti kun mä aloitin, niin mä, kun ei olla mikään maailman varakkain perhe oltu, niin oli vaikea niin kuin päästä seuroihin harrastamaan, kun meitä oli monta lasta ja niin edelleen, niin sitten kun sai mahdollisuuden reenaa jossain, niin heti otti sen tosissaan, niin kuin, ettei käynyt silloin tällöin juppaamassa, vaan meni ihan jokaisen reenin
Ja sitten totta kai mä heti ajattelin Broidin kanssa, että mennään kilpailemaan. Treenataan vähän aikaa, kehitytään nopeasti ja sitten mennään kilpailemaan. Sitten kun lähdet kilpailemaan, niin amatööreissä oot saavuttanut tosi paljon esimerkiksi IMMAF, FN Euroopan mestaruuden 2015. Seuraavan vuonna tuli heti sitten maailmanmestaruus. Niin kun amatööriura sitten meni niin hyvin, niin onko se automaattisesti sitten ruvetaan miettimään mestaruuksen jälkeen, että lähden ammattilaiseksi, vai onko siinä joku muu juttu kamppailulajissa, että mikä tekee sen päätöksen sulla itsellä, että nyt mä lähden niin kuin tavoittelemaan sitä ammattilaisuutta? No toi on hyvä kysymys itse asiassa. On jengi, jotka on voittanut sen saman mestaruuden tai muun, ja sitten ottanut seuraavana vuonna ehkä uudestaan, niin kuin katsonut, että onko oikeasti taso riittävä ja niin edelleen. Mä itse koen sen sellaiseksi, että mä menen niihin kisoihin, ja jos ne menee hyvin omalta osalta, niin mä niin kuin tavallaan todistan itselleni, että mä oon paras amatööri, ja sitten mun ottelutyyli näytti niin kuin siltä, että mä tiedän, mitä mä teen, että nyt on aika siirtyä ammattilaiseksi. Että just se amatööri aika, mitä sä oot, niin sä kehityt siinä, opit ottelee niin kuin hyvällä tasolla joka ikinen ottelu, ja pitää semmoisen hyvän tason, hyvän kilpailukokemuksen päällä, niin sitten ei sinne niin kuin turhaa hirveän pitkäksi aikaa kannata jäädä kuitenkaan. Siirryt sitten ammattilaiseksi, niin ensin meni Cage MMA Finlandin organisaatioon. Sieltä sitten 2018 teit sopimuksen ulkomaille Brave CF-organisaation kanssa. Niin kun kuitenkin tuli hyvää tulosta siellä Cage MMAssa, niin mikä oli sitten päätös lähteä Suomesta eteenpäin ulkomaille ja kaikista kansainvälisistä organisaatioista, niin mikä oli päätös lähteä Brave CF? No silloin kun me oteltiin Cageissa, niin me otettiin siinä vuoden sisään ne 4 ammattilaisottelua, joka on aika kova tahti. Ja sitten vähän sama homma kuin silloin kun mä olin amatööri, että sitten kun pärjää, niin haluat tavallaan eteenpäin aina. Niin sitten me mietittiin, että okei, 4 ottelua oli hyvä. Ehkä voidaan ottaa vielä yksi tai katsoa, että mitkä mahdollisuudet on ja mitä sopimuksia on tullut tarjoukseen. Niin kuin. Sitten katsottiin sitä Bravin soppariin, niin se oli niin kuin tavallaan paras niistä, mitä tuli. Et näki selkeästi vaikka, että Brave on uusi, niin ne halusivat oikeasti rakentaa niin kuin hienon show. Niin kuin nyt ne on rakentanutkin todella hienoja. Saanut hyviä ottelijoita ihan UFC:sta asti niin kuin omiin riveihin. Se kertoo paljon. Nyt kun olet siellä Brave CFS, niin mitkä on sun tavoitteet sen organisaation sisällä ja onko mietitty jo mahdollisesti, että jossain vaiheessa lähdetään sieltä organisaatiosta ehkä taas sitten seuraava askel eteenpäin? Joo, ollaan mietitty ja totta kai tavoitteena on ihan sama missä mä ottelen, että mä olisin paras siellä. Eli totta kai se titteli on aina siellä mielessä ja sinne me pyritään aina, mutta totta kai jos tulee taas hyviä tarjouksia, jotka vie niin kuin omaa uraa eteenpäin, ihan niin kuin miettiä myös taloudellisesti, niin totta kai ne pitää katsoa tarkasti ja miettiä tiimin kanssa, mutta nyt on tähtäimen tällä hetkellä se Bravin titteli kyllä. Valtamedia on keskittynyt useasti UFC:hen ja moni, jotka ei välttämättä seuraa vapaa-ottelua, niin tietää sen organisaation. Mutta vapaaotteluorganisaatioita on kuitenkin useita maailmassa, niin onko näissä sun mielestä näissä organisaatioissa hirveästi eroa, ja jos on, niin kuinka paljon sitä eroa on, että missä se ero tulee, jos niitä on? No mun on itse niinku, vaikea sanoa, just kun mä oon otellut Cageissa ja Braveissa pelkästään, mutta mitä on kuullut esim. UFC-ottelijoilta, jotka on tullut Bravein riveihin, niin varsinkin mun painoluokassa, kun sitä ei huomioitu ihan hirveän paljon siellä UFC:ssä, että niin kuin taloudellisesti menee ihan yhtä hyvin, eli paremmin Braveissä. Ja sitten järjestelyt ja muut on ihan yhtä hyvää tavallaan. Et totta kai, niin kuin sanoin, UFC on se, niin kuin mistä tunnetuksi kaikki näkee sut. Mutta sitten Braveissä niin kuin taitaa olla asiat kanssa ihan hyvin. Niin kuin. Miten sitten näet, oot nähnyt sitä kansainvälistä puolta, ja oot nähnyt Suomen kamppailulajia, niin miten itse koet tai näet tämän kamppailulajien tulevaisuuden Suomessa? Meillä on kuitenkin eri
lajeissa, kamppailulajeissa on tosi kovia nimiä, mutta jos ihan mennään niin kuin vapaa-otteluun, niin miten näet sen tulevaisuuden Suomessa? No mä näen sen todella, todella kirkkaana. Ihan pelkästään oman tiimin perusteella. Meillä on paljon niin kuin nuoria, jotka omasta mielestä, niin kuin, mä oon käynyt ulkomailla reina ja muuta, niin meidän salilla tehdään asiat vielä paremmin. Ja se taso, millä noi meidän junnut on niin kuin melkein pelottavaa, että kuinka hyviä ne on. Niin kuin oikeasti todella, todella hyvää tekemistä ja veikkaan, että 10 vuoden sisään, niin tosi moni niistä on UFC:ssä. Useasti vapaaottelussa niin ottelijalla on joku vahvuus siellä pohjalla ja se voi olla esimerkiksi, se alkuperäinen taito voi perustua esimerkiksi painiin tai niin kuin sanoit nyrkkeily eli pystyotteluun tai johonkin tiettyyn lajiin, niin mikä Abban vahvuus on? Tai mikä on se sun se pohja siihen vapaaotteluun? Mä luulin alkuun, että mä olin ihan pelkkä pystyottelija, kun mä aloitin vapaaottelun, mutta sitten ehkä kuitenkin vahvuudeksi tuli sellainen, että ei ole sellaista niin kuin osa-aluetta, minkä mä oon valinnut kuitenkaan, vaan jotenkin tykkään ihan jokaisesta osa-alueesta. Ja sitten sellainen hyvä kondis on mulla aika luonnollisesti tullut ja kylmä pää ja semmoinen, että pystyy kilpailussa niin kuin näyttämään sitä, mitä salillakin osaa, eikä mene tavallaan lukkoa siellä. Että semmoinen on tullut niin kuin vahvuudeksi tässä esille vuosien aikana. Sitten jos mennään sun perustreeniviikkoon, vapaaottelu on kuitenkin aika rankka laji, niin minkälainen on sun perustreeniviikko ja mitä kaikkea siihen kuuluu muutakin kuin vaan siellä salilla olemista? No me ollaan nyt jaksotettu totta kai sen mukaan, miten tulee matseja tai jos ei ole matseja, niin vähän eri tavalla, mutta joka päivä on lajireeni, ehkä yksi päivä viikossa on lepoa tai muuta. Et joka päivä on joko aamulla tai illalla lajireeni ja sitten muutama fysiikkareeni. Ja tavallaan koittaa nyt aina niin kuin saada lajiin vaan toistoa ja toistoa ja toistoa. Niin sillä on huomenna tullut isointa kehitystä. Ja kai totta kai fysiikkareenit on aivan tärkeitä, mutta ne pyörii sitten lajireeni ympärillä eikä toistepäin. Että ei pilaisi vaan lajireeni, mikä on tärkeintä kuitenkin. Joo. Sitten jos tämä ottelutapahtuma esimerkiksi tulee vaikka seuraava ottelutapahtuma, niin kuinka monta viikkoa aikaisemmin aloitetaan se varsinainen valmistautuminen siihen otteluun? Mä tykkään itse vähintään valmistautua noin 6-8 viikkoa niin kuin vähintään, jotta pystyy sitten, totta kai mehän vapaattele tiputetaan jonkin verran painoa ja sitten muutenkin, että saa sellaista herkkyyttä, niin se vaatii vähän aikaa, että perusreenikaudella tehdään paljon töitä ja muuta. Ehkä ei olla ihan terävimmillään, niin silloin vähän himmataan, kun matsi lähestyy ja sitten otetaan vähän enemmän teho irti. Niin sitten saa semmoisen herkkyyden ja nopeuden esille, kun on ottelu ilta. Niin semmoinen 6-8 viikkoa aika täydellinen aika. Tuossa aikaisemmin puhuit niistä vahvuuksista, niin miten sitten näitä kaikkia eri osa-alueita harjoitellaan, että kuinka paljon aikaa menee sitten matossa olemiseen tai siihen pystyotteluun ja missä sun mielestä sä oot, kun sä sanoit, että missä sä oot vahva, niin kehitetäänkö niitä vahvuusalueita vielä enemmän vai keskitytäänkö enemmän sitten niihin heikkouksiin mahdollisesti, jos niitä on? No, silloin kun mä aloitin vapaaottelun itse asiassa, niin se oli vähän sellaista, että maanantai vaikka otetaan pystyyn ja sitten tiistain mattoon, mutta nyt kun ollaan menty itsekin eteenpäin tosi paljon lajissa, niin nyt me reenataan ihan vapaaottelua. Eli siinä on koko se osa-alue pystyssä ja matossa. Mutta toi on hyvä kysymys, että tavallaan jos sulla on matsit tulossa, niin sä rupeat erottaa sun hyviä aseita sen sijaan, että sä liikaa keskityt niihin heikkouksiin. Totta kai niitä, just kun ei ole matsi, niitä pystyy vähän harjoittamaan ja kehittämään, mutta sitten kun on ottelu tulossa, sähän voitat se kuitenkin omilla vahvuuksilla, niin niitä terotetaan entistä enemmän vaan. Sitten kun ottelu on tulossa, niin kuinka paljon sitä tarkkailet sitten vastustajaa joko videolta tai käyt ehkä läpi valmentajan kanssa, miten sun vahvuudet sitten pelaa sitä vastustajaa vastaan? Joo, sitä me mietitään heti kun kerrotaan, että kuka on vastustajana, niin me katsotaan, okei, minkä pituinen,
onko oikea vai vasenkätinen. Niin kuin tuollaista ihan perustietoa, ei me nyt ihan jokaista sen kikkaa tai tekniikkaa katsota, mutta tyyliä ja millä tavalla hän ottelee, tai muutama semmoinen juttu, mitä hän tekee eniten ottelussa, ja rakennetaan sen ympärille oma peli. Totta kai itse pystyy millä vaan aseella niin kuin hoitaa, mutta aina se pitää katsoa vähän vastustajan mukaan kuitenkin. Jos muistan oikein, niin sä ottelet Kärpäs-sarjassa, eli tää on 56, oliko se 7 kilosissa. Kyllä. Niin tuossa pikkusen sanoit jo painon pudotuksesta, kun sitä kuitenkin tapahtuu siellä teidän laissa, niin kun joudut itsekin sitä hieman tekemään, niin kuinka paljon se on henkistä versus sitten fyysisesti niin kuin kovaa sille ottelijalle? Et kuinka paljon se ottaa siitä ottelijasta pois vai riippuuko se, että kuinka iso se pudotus sitten loppujen lopuksi on? No siitähän se riippuu enemmän, että jos olisi muutama kilo ja sä pudotat siihen, sulla on vähän huono olo. Se kuitenkin paranee tuossa tunnin päästä, kun sä vähän juot ja muuta. Mutta se on sekä henkistä että fyysistä se painonveto. Et sitten kun vähentää varsinkin hiilaria ja nestettä ja muuta, ja sitten vika päivä tai kaksi, niin ne rupeaa olemaan oikeasti aika painavia, kun sitä nestettä koittaa saada pois kehosta. Mutta on se vähän enemmän henkistä ehkä kuitenkin. Tuossa on tullut esille, että kuinka raakaa se painonpudotus on, niin mitä mieltä olet itse siitä painonpudotuksesta, että pitäisikö se mahdollisesti jopa kieltää, että kaikki ottelisi siinä omassa painoluokassansa, vai miten sä itse koet sen painonpudotuksen? No mä vähän olen miettinyt sitä, että mä uskon, että vaikka se kielletään, niin on ne muutama kunni, jotka koittaa silti saada sitä etua olemalla isompi tavallaan. Et ei kukaan tarkista, kuinka paljon sä vedät sitä. On tuolla Aasiassa on se One FC, niin siellähän se on kielletty. Mutta edelleen näkee kundeja, jotka näyttää 2 kertaa mua isommalta ja ottelee 60 kilosissa. Niin se on vähän kyseenalainen kuitenkin. Joo. Niin, kyllä se vaan kuuluu lajiin tavallaan se painoveto, koska sä haluat saada jonkinlaisen edun sun vastustaja, oli se koko, pituus tai muu, niin voima, niin jollain sä haluat saada sen, ja painoveto on yksi hyvä tapa saada sitä. Ja sitten jos mennään vähän sinuun, niin laji on tosi hurja ja vaatii kovaa luonnetta. Sua on kuitenkin sanottu, että sä oot luonteeltaan todella rauhallinen ihminen. Niin mistä se sun rauhallisuus on peräisin, ja kun sä astut kehään, niin pystytkö sä pitää itsesi vielä siinä rauhallisena ihmisenä, kun olet, vai ootko sä ulkoapäin rauhallinen, mutta sisällä sitten kehässä, niin rupee kiehumaan? Ei se ihan kiehu, totta kai vähän jännittää ja muuta, mutta ihmisenä mä oon ollut ihan nuoresta asti niin kuin rauhallinen, ja sitten lajin kautta on saanut vielä enemmän itsevarmuutta, että ei tarvitse todistella kellekään mitään eikä muuta. Ja varsinkin sitten, kun on matsi tulossa ja on antanut kaikensa siellä salilla, niin mitä enemmän sä oot tehnyt duunia, niin sä pystyt kävelemään sinne kehään niin kuin rauhallisemmin. Ja tiedät, sä oot antanut kaikessa salilla ja tuut antaa kohta ottelussa, niin ei siinä tavallaan, en mä näe mitään syytä hätiköidä enää siinä. Teet tätä ammatikseksi, niin totta kai yksilöurheilijoilla pitää olla yhteistyökumppaneita, niin mikä merkitys näillä yhteistyökumppaneilla on ollut tähän, että sä pystyt tekemään tätä periaatteessa työksesi? Todella, todella iso merkitys on ollut, että alkuurasta oli haastavaa, kun valmistui koulusta, ja sitten silloin mä just rupesin ottelemaan ammattilaisena, niin oli taloudellisesti vähän hankalampaa. Sitten sain muutama hyvä sponsori, jotka pystyi tukemaan taloudellisesti tai sitten jollain tiettyillä tuotteilla, että helpotti tosi paljon. Tuskinpa olisi pystynyt keskittyä rauhassa ilman niitä, olisi joutunut ottaa pari duunivuoroa tai muuta jostain. Sulla kuitenkin sitten, kun reenaat kovaa, niin vapaa-aikaakin tulee, niin miten Abba viettää vapaa-aikansa? Meneekö se siellä salilla kuitenkin se vapaa-aika? Jos se me itse jumppaan, niin mä tykkään mennä katsoa treenikavereiden, jos niillä on jumpat tai muuta, ja kuvaa ja mahdollisesti auttaa, jos ei itse pysty jumppaan, mutta en mä nyt sinne ihan vapaaehtoisesti kuitenkaan mene aina, en henkaa salilla, vaan just ulkona pyörin tai pelaan pleikkarilla tai muuta. Et koittaa ottaa vaan easy ja sitten latautua seuraavaan treenipäivään. Sitten kuule tähän loppuun, niin
Minkälaisia terveisiä lähettäisit kaikille katsojille ja vapauttelufaneille ja etenkin sun faneille? No kaikille katsojille, joille vapauttelu ei vielä tuttu, niin tutustukaa ihmeessä lajiin. Niin se on niin kaunista, miten monella eri tavalla te voitte voittaa ottelun tai muuta, niin tutustukaa ihmeessä. Ja sitten kaikille omille faneille, niin toivotaan, että saadaan otteluun pian taas. Ja sitten kun Ramadan on ohi, niin mennään taas. Yes, ja sitä me kaikki toivotaan, että seuraava ottelu tulee ja kannustetaan Abbaa taas. Abban urheilija- ja vapaaotteluelämää siis voi seurata Instagramissa. Hei, kiitos tosi paljon haastattelussa. Tämä oli erittäin suuri kunnia omasta ja Dukeshon puolesta. Me toivotaan oikein mahtavaa kautta ja sitten menestyksekästä uraa totta kai. Ja odotetaan sitä päivää, kun Abba kulkee tuolla mestaruusyön kanssa. Kiitos paljon. Oli kunnia olla teidän kanssa tässä keskustelussa. We'll be right back.